moi! Mä ajattelin taas tehdä tällaisen mörköperjantain tiistai-ekstran. Mua kiinnostaisi vähän tietää se, että mistä filmeistä te olette tykännyt tai mistä ette. Mähän oon nyt sitten tehnyt esimerkiksi näitä, missä mä kerron itsestäni vaikka sit kun mä menin kuntosalille tai kävin Virossa. No sitten mä oon tehnyt näitä arvostelujuttuja. Yhdessä mä arvostelin karkkeja, toisessa mä vertasin Turku ja Tamperetta. Sitten on nämä kysymys- ja vastausvideot, joista yksi on jo tullut, toinen tulee ihan nyt seuraavana perjantaina. Nyt voikin laittaa kysymyksiä taas. Sitten on nämä kaikki sketsivideot, mitä mä oon tehnyt. Että olisi kiva tietää, että mitkä kolahtaa teihin parhaiten. Kirjoittakaa tuohon alas vähän mielipidettä, niin mä tiedän ottaa sen huomioon, mitä mä teen jatkossa. No sitten, nyt on tulossa ihan uusi hahmo, josta mä oon maininnut kyllä jollakin videolla jo. Nimittäin Alfa Uros Antti. Mä laitan nyt tähän loppuun vielä pienen näytepalan Antin jaksoista. Ja muistakaa siis laittaa niitä kysymyksiä tämän seuraavan perjantain Q&A:hin. Ja sit mielipiteitä siitä, että mitkä videot on ollut niitä, mitkä on parhaiten kolahtanut. Ja sitten mä sanon vielä siitä, että mulla on nyt tähän päivään mennessä 69 tilaajaa. Mä oon tosi kiitollinen teille siitä, että te olette tilannut mun kanavaa, tykkäätte katsella mua. Ja melkein joka video on katsottu yli 1000 kertaa. Mä oon tosi yllättynyt, kun mä oon tehnyt nyt 2 kuukautta näitä. Ja siihen mennessä, sinä aikana on löytynyt jo 69 tilaajaa. Ja toivottavasti löytyy lisääkin. No niin, nyt tulee se Antti. Vaikka mä nyt on tällainen Alfa Uros Antti, niin mä oon myöskin melkein kaikkien naisten semmoinen seksuaaliobjekti. Pieni koppi säästöhytti, mä yritin ahtautua ja paitakin hajos, kun mä yritin tunkea tänne. Tää on ihan hirveä. Yksi mimmi sanoi niin, että ihanaa Antti Tuupori. Se muijahan sanoi niin, että Tuupori, kun se oli Porista se muijaa. Niin, siis se vika oli. No niin, nyt ei kukaan kiinnitä mitään huomioon.